Mun nimi on Abdirahman Sugulle. Mun nimi on Bilal. Hamdi Kadra Sugulle. Liban Ali Hersi. Mä oon Nima Noor. Sanana diaspora merkitsee mulle, että puhutaan ihmisistä, joilla on tausta, sukujuure jossain muualla kuin siinä maassa, missä ne asuu. Se on henkilökohtaisesti negatiivinen sana, koska jokaiselle tukkaa olla oma maassa ja oma kotikaupunki oman yhteiskunnalle. Että kun olet joku toinen maa, sä oot aina, että heräily, korvat on heräily koko ajan. Ensimmäinen asia, mikä tulee mieleen, on se klassinen sana hajaantuminen. Ihminen, jolla on kaksi paikkaa, joka kuuluu kahteen eri maailmaan. Kaksi kotia yhdessä jollain tapaa. Liikkuva yhteisö, joka asettunut yhteen paikkaan ja haluaa kuulla suurempaa yhteisöä. Mutta diaspora on laajempi mitä yksi sana tai nime. Diaspora on myös tunne. Diaspora on myös identiteetti. Diaspora saattaa olla elämäntilanne. Jos jokin hajoaa, sehän tavallaan voi tuoda ihmisille mieleen rikkoutumista. Mutta se ei ole aina sitä, koska ihmiset ainakin enemmän tai vähemmän yrittävät pitää yhteyttä omaan kieleen, kulttuuriin, historiaan, identiteettiin ja niin poispäin. Jos mä menisin nyt Somaliaan, mä oon kerran elämäni aikana Somaliassa käynyt, niin jos mä menisin nyt Somaliaan, sitä käytettäisiin dissaussanana mua kohtaan. Siis silleen piikittelevänä dissaussanana, että mä oon diasporan lapsi. Kun mä oon kasvanut semmoisessa monikulttuurisessa lähiössä, niin mä koen, että mun ei ole koskaan tarvinnut valita, että mikä mä oon. Mä olin aina lapsi, nuori. Mä valehtelematta en koskaan miettinyt, että onko mä enemmän suomalainen, onko mä enemmän somali. Mä olin vaan lapsi, nuori. On ne hetkiä, jolloin mä koen, että mä oon tosi vahvasti somalialainen. Ja hetki, jolloin mä koen, että mä oon paljon enemmän suomalainen. Sitten toisaalta ehkä se vahvin tai semmoinen superpower on ollut ymmärtää, että mä voin olla kumpaakin valitsematta jompaa kumpaa. No pohjimmiltani minä olen somalialainen. Suurimman osan elämästäni olen asunut Suomessa. Sen takia mulla on vahvat siteet Suomeen, mutta kysyttäessä minä olen somalialainen. Ihan rehellisesti mä oon ihan somalialainen, mutta identiteetti voin käsitellä tai kuvailla identiteetti aina muuttuu. Se identiteetti voi olla, että jos mä verrataan viime vuonna tai 10 vuotta sitten ja verrataan nyt, se on vähän eri identiteetti. Identiteetti muuttuu, ei seiso vaan mitä mä itse, mun henkilökohtainen mielipide, mutta mä oon somalialainen ja myös suomalainen kulttuuri. Mulla on jotkut kulttuuri, kyllä näyttää mun elämää, näyttää mun käyttäytyminen, kyllä molemmat. Vaikuttajasanana on mielestäni kärsinyt sitä inflaatioa. Mä näkisin itteni, että ihan olemalla oma itteni omien roolien kautta, esimerkiksi jalkapallon erotuomarina tai harvana somalitaustaisena, joka uskaltaa käyttää ruotsia avoimesti, niin niiden kahden roolin kautta mä oon päässyt vaikuttamaan. Hyvä esimerkki jalkapallon erotuomarina vaikuttamisesta on se, että kun mä olin nuori erotuomari, mä en hirveästi nähnyt mun näköisiä tai ylipäätänsä maahanmuuttajataustaisia erotuomareita pääsarjatasolla Suomessa huippuerotuomareina, mutta sitten, olisiko se tuossa 5-6 vuotta sitten, niin alkoi näkeä pari kaveria, jotka toimii tälle roolimalleina ja mentoreina tällä hetkellä, että ne pääsi sinne maahanmuuttajataustaisina, niin sitten itsellä tuli semmoinen rooli tai semmoinen tunne, että vitsi, että noi näyttää tota roolia ja tota esimerkkiä mulle, että mäkin voin tehdä sen. Sitten mä voin nähdä nyt, että on paljon somalitaustaisia, maahanmuuttajataustaisia nuoria, jotka katsoo meikää sillä tavalla ylöspäin, että hei, että miten sä teit ton ja voiko mä tulla katsoa sun peliä ja onko sulla vinkkiä antaa, niin kivalla tavalla pääsee sitä kautta vaikuttaa, että kun mulle tehtiin tämä homma vähän helpommaksi, näytettiin sitä tietä, reittiä, niin sitten mä voin tehdä tälle tulevalle polvelle saman homman. No mä olen tosi pitkään koin olevani horroksessa ja enemmänkin reagoiva. Eikä mä uskon, että mun ääni pystyisi kantamaan kauhean pitkälle. Sitten yhtenä iltana mun pikkuveli kohtasi tosi väkivaltaisen tilanteen ja sitten se sai mut tosi vihaseksi. Ja sitten mä en tiennyt, mitä mä teen sillä vihalla.
Ja ennen kuin mä en halunnut enää niin kuin vaan taputella itseni otsaa tai itsesääliä ja olla vaan vihainen, vaan mä halusin olla niin kuin osa muutosta. Mullahan oli silleen, että mä en tiennyt kehen ottaa yhteyttä tai mitä tehdä, niin mä soitin mun parhaille kavereille, kerroin ideasta, että hei, lähdetäänkö siellä niin kuin perustaa tämmöinen järjestö. Me lähdettiin perustamaan. Sen jälkeen me mentiin meidän lähin nuorisotilaa, missä me ollaan niin kuin vietetty meidän koko nuoruusaika ja otettiin sieltä niin kuin niihin toimijoihin yhteyttä ja siitä se kaikki sitten lähti. Että kyllä ne ensimmäiset vuodet oli tosi paljon sitä, että me osallistuttiin moneen eri järjestöjen toimintaan, istuttiin alas, opittiin, verkostoiduttiin, alettiin ymmärtämään sitä ympäristöä ja koko ajanhan se tapahtui, että koko ajan ymmärtää lisää enemmän, verkostoituu enemmän. Vaikuttaminen on mulle tärkeää, koska niin kuin siinä pääsee tekemään jonkinlaista muutosta, tekee jotain, niin vaikka joku nuori tulee sanoa, että kiitos, että sait minulle paikan tai järjestit meille tämän uinnin, että en osannut uida ja aina pelotti vesi ja nyt jotenkin uskallan mennä rannalle uimaan, niin sitten se on heti silleen, okei, se uintihanke tai uinti, mitä vedettiin, niin sitten sillä oli impactia, sillä oli merkitystä. Keskiviikkoisen on just se mun ryhmä, mitä mä just järkkään niillä maahanmuuttajataustaisille tytöille, niin monet just sanonut, että aina ennen keskiviikkoisia mä menin vaan suoraan vaikka töistä kotiin. Mun niin mä aina tuun tänne, olen saanut uusia kavereita ja jotenkin, että siitä meidän ryhmästä on tullut heille rutiinia, että on saanut jotain lisää arkeen ja ei enää pelota yhtä paljon saada uusia kavereita ja ei enää pelota jotenkin mennä uusiin paikkoihin ja tälleen. Ja niin sellaisia pieniä juttuja, joista on silleen, että ihan. Mä pyrin vaikuttamaan kielitietoisuuteen, mitä se tarkoittaa eri yhteisöissä. Mitä tarkoittaa kielitietoisuus tai kielitietoutta. Lähinnä kun ajatellaan peruskouluikäisiä tai vähän vanhempia. Miten esimerkiksi kielitietoisuudesta, en tiedä kuinka paljon tiedetään, mutta Suomessa on reilu 10 vuotta, ehkä 15 vuotta on puhuttu. Ja pikkuhiljaa yritetään saada myöskin peruskouluihin saada sitä leviämään, mutta se on hidas prosessi. Ja mä haluaisin ainakin lisätä tietoutta kielitietoisuudesta, josta voidaan sanoa. Se on yksi mun toive. Eli kielitietoisuus tarkoittaa sitä, että niin kuin esimerkiksi osaat, jos voi mennä sun kautta tämän esimerkin avulla. Esimerkiksi ensimmäinen asia on se, että osaat ehkä jonkun kielen tai kielten kielioppia. Eli olet kielioppiasiantuntija. Toinen alue on se sitten niin kuin koulumaailman kieli. Eli millä kielellä laaditaan opetuskirjoja, kuinka hyvin ymmärrettäviä ne on ja ovatko vanhemmat ja siis oppilaat perillä. Ja sitten kolmantena siihen tulee aika iso alue, jonka nimi on monikielisyys. Eli mitä se tarkoittaa, että jos luokassa puhutaan 14 eri kieltä, onko se haittaa vai hyötyä? Nykyään puhutaan voimavaroista. Eli kielitietoisuus on kaikkien nämä yhdessä. Eli se ei liity yhteen kieleen, vaan että ihminen tiedostaa olevansa monikielisessä ympäristössä ja kuinka hän voi käyttää sitä niin kuin hyväkseen. Lastenkirjoja on vaikuttanut tosi hyvin, koska mä sain sellaista palautetta, että nuoret, jotka on syntynyt tässä Suomessa tai joku toinen maa, niille ei ole, silloin ne oli pieni ja samanlainen kirja, ja aina kun ne saavat mun kirjan, ne soittaa tai lähettää sähköpostia, hei kiitos, mä en saanut tämä mahdollisuus, silloin mä olin pieni. Se on ymmärrettävä, koska silloin kaikki somaliyhteisöllä ajattelee, että me palaan kotimaahan mahdollisimman pian, mutta nyt aika muuttuu ja ajatus on muuttunut myös, että nyt me ollaan 3. sukupolvi, joka on syntynyt tällä hetkellä Suomessa. Eli lastenkirja on paras, mitä mä itse huomasin, että on onnistunut. Mä tykkään kirjoittaa. Mä kirjoitan auki asioita ja mä sanoitan ne sillä lailla, että mä mietin, että jos jokin asia on jäänyt vaivaamaan, mä kerron mun mielipiteen siitä asiasta ja avaan ne asiat yksinkertaistan ne itselleni. Ja sitä kautta mä ajattelen, että jos mä ymmärrän tämän näin, niin ehkä joku toinenkin voi ymmärtää asian ja nähdä minun näkökulman tähän hommaan. Niin
Sillain mä yritän. Mä oon kasvanut semmoisessa ympäristössä, jossa mielipiteet sanotaan. Jokaisen ääni kuuluu, etenkin naisten. Me ollaan siellä niin kuin naisenemmistö, joka pitää ääntä. Niin jos näkee jotain epäkohtia, pitää sanoa ja saa sanoa. Mulle vaikuttaminen tarkoittaa sitä, että jättää jonkun jäljen. Että jos mä voin vaikuttaa yhteen ihmiseen, ei tarvitse edes niin olla sen suurempi kohtaamalla sen ihmisen, sanomalla jotain tai vastaamalla johonkin epäkohtaan hänelle, niin jos mä muutan hänen ajatuksiaan siitä tilanteesta, niin se on mulle niin kuin iso saavutus. Haluaisin niin kuin olla edesauttamassa sitä, että nämä tulevat sukupolvet, pienemmät, ja niin kuin, että heillä olisi semmoinen paikka, jossa he eivät joudu selittämään itseään, että he kuuluisivat kyseenalaistamatta tähän yhteiskuntaan. He tietävät, että he voivat vain mennä paikalle ja olla vaan, ketä he ovat. Ja edustavat niin kuin itseään, eikä tarvitse niin kuin miettiä sillä, että mulla on kokonainen joukko takana tai mä näytän mallia jostain toisesta ihmisestä, vaan voisi olla niin kuin oma itsensä selittelemättä ja anteeksi pyytelemättä.